Kiitos, hyvät taiteen, tieteen ja kulttuurin tekijät. Te olette todellakin oikealla asialla ja tämä vaikuttamisen ajankohta on juuri oikea. Niin kuin Outi täällä totesi, että eduskuntatalo on nyt tällä hetkellä tyhjä ja me yhdessä täällä olemme sen takia, että se seuraava eduskuntatalo ei olisi tyhmä, vaan tämä asia todellakin menisi eteenpäin. Kokoomuksen eduskuntaryhmä on sitoutunut siihen, että apurahalla ja pätkätöitä tekevien tieteen ja taiteen ja kulttuurityöntekijöiden sosiaaliturvaa todellakin parannettaisiin. Me olemme sitoutuneet näihin teidän kysymyksiinne, ehdotuksenne, jota te tässä mielenosoituksessa olette nostaneet esille, ja me olemme aktiivisesti niitä tällä vaalikaudella vieneet eteenpäin. Ja hieman haluaisin sosiaalidemokraattien puheita ihmetellä. Silloin kun kokoomus oli hallituksessa, ministeri Perhon aikana tehtiin työryhmäesitys, jossa kaikki tämän alan liitot olivat mukana ja me saimme yhteisymmärryksen siitä, että tämä sosiaaliturvan uudistaminen menisi eteenpäin. Ja kyllä meille oli suuri pettymys, että tämä hallitus ei siitä yhteisymmärrystä saanut. Ja toivon todella, että nyt kun olemme täällä kaikki poliittiset ryhmät, että se todellakin ensi vaalikaudella toteutetaan. Ja kokoomus on tämän asian jo omaan hallitusohjelman tavoitteistonsa kirjoittanut ja me olemme sitoutuneet, että tämä asia menee eteenpäin. Kiitos tästä erinomaisesta esityksestä. Itse olen terveydenhuoltoalalta ja olen tehnyt pätkätöitä ja kovin usein kun me tehyläiset ollaan palkka- ja pätkätöistä puhuttu, niin meille myös sanotaan, että menkää sitten muualle töihin, miksi te tälle alalle olette tulleet. Ja kyllä kokoomuksen puolesta haluan sanoa sen, että on täysin järjetöntä, jos me syrjimme niitä, jotka luovat ja ajattelevat. Jos te siirrytte kaikki toiselle alalle, niin on aivan selvää, että Suomi ei mene eteenpäin. Sitten lopuksi vielä näistä työttömyysturvan soveltamisohjeista. Harmin paikkaa, että ministeri Filatov ei tullut paikalle. Olen itse sosiaali- ja työjaoston varapuheenjohtaja valtiovarainvaliokunnassa ja ihmettelen kyllä, että tätä ohjeistusta ei olla saatu kuntoon, jos todellakin on niin, että riippuen missä asut, niin saattaa olla, että aivan samassa tilanteessa oleva henkilö on joko yrittäjä, työtön tai taiteilija. Eli kyllä tämä asia täytyy saada kuntoon ja toivon todella, kun olemme kaikki täällä portailla, että nyt sitten demarit, jotka istuvat tämän asian päällä, niin selkeyttävät nämä työttömyysturvaohjeet niin, ettei tarvitse uutta eduskuntaa odottaa, vaan saamme nämä asiat eteenpäin. Eli me olemme sitoutuneet sosiaaliturvan uudistamiseen ja kannatamme sitä, olemme sitten oppositiossa tai hallituksessa.